huhtikuun 1. päivä on alkanut. Ei kun siis loppumassa. Voi vitsi, tää melkein hyvin tää alkoi. Mut joo, noniin. Särillähän se täällä. Hyvää iltaa, Sari. Mitä sulle kuuluu, piltä mun sukani? Joo, eikä tänään siis aprillipäivä, 1. huhtikuun. Niin, huhtikuun 1. päivä, aprillipäivä. Joo. Eli ihmiset saa kusettaa toisia olan takaa. Muakin on tänään kusetettu pari otteeseen. Kuten sattu, lankaa on mennyt, pakko myöntää. Itekin on yrittänyt ja ei ole ihan niin hyvin tärpännyt. Paitsi kerran, joo. Nyt mulle tuli joku Skype-viesti näköjään tuolla computeriin. Hienoa. Ihmiset muistavat minua. Seril, istuisiko juttelee vähän meidän kanssa? Juttelisi vähän kameran, istupa. Oletko sinä tänään kusettanut ketään aprillin kunniaksi? Etpä tietenkään tämmönen kiltti tyttö. Älä! Karmistus sun kanssa. Mitä sä yrität? No niin. Siinä on kiva levätä. Joo, eli siis tänään... hyi! Piti vaan hiuksia suhasta, mutta näin kitteni peilistä. Tuo oli järkyttävä näky. Joo. Lisää viestiä pukka. Niin, tänään velholiittymäni teki kanssa aprillipilat. Päätti sitten hajota. Kyllä. Modemi meni sitten semmoseksi... tai siis netti. Ei modemissa ollut siis mitään vikaa. Mulle vaan soitin pikapalveluun. Sanottiin, että joo, nyt muija kuule, revipä piuhat irti sieltä. Ja mähän tottelin, revin piuhat, lähti pelittä. Mut pari tuntia jouduin ilman nettiä. Oli se kyllä outoa. Ei siis sillä, että olisi jotenkin nettiriippunut tai mitään, mutta kuitenkin... Mutta kuitenkin siis, että... Just ne tunnit, milloin mä tarvitsin nettiä, se päätti hajota. Päivällä kaikki oli ihan niinku normaalisti, ei mitään. Mut sit se vaan niinku hajos. Mut joo, niin se piuhojen repiminen auttoi, että sehän jopa sanoi silleen, että jos se sillä piuhojen repimällä toimii, sitten vaan marsmatkaa kaupungille uutta tilaamaan. No, mutta minähän olen semmoinen, että minähän en mikään kaupungille mene, kun tilaamaan uutta. Miten mulla tää puhe sujuu? Huomenta perjantai, hehe. Mulla nyt, mitä tuo tapahtuu tuo koneella? Joku on puhunut mulle... Ai mä sanoin, että joku puhuu mulle Skypessä. Oi voi, mikä hyvä muisti. Eikö olekin, Seril? Onko sun omistajalla hyvä muisti? Onko? On sellainen muisti, on sulla niin hyvä muisti, ettei mitään räjä. No niin, sitä minäkin. Koira raukka. Joo, silleen mitään. Älä puremus, ei kun nuolmusorme. Se on puremutta se mun purekkaan. Niin, sä oot kiltti tyttö. Kiltti olet. Pieni neitokainen. Joo, ja sit näkyy Brenda-koira ja Buukikoira nyt nukkumassa. Ne on vähän rauhallisempia tapauksia nyt tässä tilanteessa. Se on aika, no joo, riakkaita, niin kuin tämä pikku veijari, mutta nyt nekin on sitten untemailla. Kellohan on vasta tulossa 1. Puoli 1 se on, joo. Totta viekö. Ja nyt nukkumassa. Tää? Okei. Joo, ymmärrän. Mut joo, niin. Joo. No, mutta näihin kuvia näihin tunnelmiin. Ja toivotaan, että nettijatkossakin pelaa ja näin edelleen. Niin, tää on muuten joku kisa sit, mikä alkoi tästä. Menis mulla... Joo, unohdetaan nyt. Tää menee sekoilu, tää videoteko. Joo, en käytä editointiohjelmaa. En editoi. En. Näihin kuvia tunnelmiin. Moi moi!